Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Netflixiin tuli juuri Knives Out elokuvasarjan 3. osa ja pitihän se heti katsella ja tietenkin arvostella. Eli nyt arvostelussa Wake Up a Dead Man, eli A Knives Out mystery. Mä pidän kunnon murhamysteeri-elokuvista ja Rian Johnsonin elokuvista. Ja hän onnistuu tekemään kiinnostavia ja näyttäviä murhamysteerileffoja. Mutta miten tämä 3. osa sitten toimii? Onko Rian Johnsonilla homma vielä hallussa? Miten näyttelijät suoriutuu? Toimiiko tarina? Näihin lähdetään hakemaan arvostelusta vastauksia. Totta kai täytyy myös mainita ensin, että jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukku, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutuskellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä, ja sen lisäksi se auttaa tietenkin kanavaa. Ja jos haluat auttaa lisäkanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Kanavan jäsenet näkevät videoita ennakkoon ja saavat nimensä näkyville johonkin videoihin, ja tuet myös kanavaa sillä tavalla. Hinta on euron kuukaudessa tai mahdollisesti 3 euroa, jos haluat tukea enemmän kanavan. Kiitos kaikille kanavan jäsenille sekä tietenkin kanavan tilaajille. Mutta nyt arvostelun parin, eli Wake Up a Dead Man, A Knives Out mystery, mikä lisänimi aina Netflix haluaa siihen laittaa. Okei, no aloitetaan ensinnäkin siitä, että hitto mikä cast jälleen kerran. Siis oikeasti Rian Johnson on onnistunut näihin Knives Out-leffoihin saamaan sellaisen näyttelijän joukon, että Siis aina kun joku hahmo tulee ruutuun, hän on joko tunnettu näyttelijä tai joku semmoinen tosi tuttu naama, jonka sä tiedät heti jostain. Siis harvoin on missään näin mahtipontista castia, mitä Rian Johnson on ollut näissä Knives Out-leffoissa. Musiikki ja äänimaailma on myös todella timanttista, todella semmoinen murhamysteeri-fiilis tulee ja se on siis oikeasti tosi hyvä tässä. Ja hitto huumori on tässä leffassa kohdillaan, vaikka tämä onkin tämmöinen murhamysteeri vähän vakavampaa, niin tässä on myös tosi hyvää huumoria ja siis varsinkin Josh Brolinin Monsignor Jefferson Vick on ihan hiton hauska hahmo. Mä nauroin oikeasti ääneen monta kertaa hänen ripittäytymishetkiä. Hän on tämmöinen pastori tämmöisessä kyläisessä pikkuseurakunnassa ja hän on kyllä pikkusen omalaatuinen kaveri ja oikeasti mä nauroin todella paljon. Totta kai Daniel Craig pääroolissa näyttelee etsivä Benoit Blancia ja vetää jälleen todella hyvin tämän roolin. Tai sanotaan, että Benoit Blanc, Daniel Craig on ehkä pikkusen sivuhahmo, koska päähahmo tässä on Josh O'Connorin isä Jud, ja hän on myös roolissa todella hyvä. Siis hän on ehkä tämän leffan semmoinen niinku ison hahmo, se päähahmo, josta saadaan eniten irti, ja O'Connor vetää kyllä todella hyvän roolin. No puhutaan saman tien, ketä muita meillä tässä leffassa on. No tässä on aina mahtava Glenn Close. Hän näyttelee tämmöistä Marthaa, tämmöinen pienen seurakunnan eräänlaista sihteeriä, joka on perillä kaiken näköisistä kirkon asioista jo useamman sukupolven ajan. Mukana myös Mila Kunis, joka näyttelee tämmöistä seriffiä tai paikallista poliisia Geraldinea, joka sitten tulee tutkimaan tätä murhamysteeriä. Mukana myös Jeremy Renner, joka näyttelee Nutsharpia, tämmöistä lääkäriä. Kerry Washington on Vera Draven. Andrew Scott on Lee Ross, tämmöinen eräänlainen menestyvä kirjailija. Hänellä on jonkinlainen täydellinen jumi päällä ja hän on jäänyt tänne Monsignor Vickin pauloihin, kuten oikeastaan hänen seurakuntansa muutkin jäsenet. On pieni seurakunta, jossa kaikki vähän palvoo tätä pastoria tai Monsignoria. Ja muissa rooleissa leffassa nähdään muun muassa Kaylee Spaeny, Daryl McCormack, Thomas Hayden Church vetää myös tosi hyvän roolin, Jeffrey Wright, James Faulkner ja Annie Hamilton. Ja siis tässä on kyllä tosi hyvä siis se murhamysteeri-fiilis. Tässä kuoriutuu
koko ajan lisää kerroksia ja et yhtään osaa arvata, että kuka on syyllinen ja kaikki on oikeasti epäiltyjä, niin kuin kunnon myrhämysteerissä kuuluukin olla. Rian Johnson näyttää hienosti, että hän taitaa murhan mysteerit, ja tämä kolmas Knives Out-elokuva näyttää myös hienosti, että elokuvasarja on edelleen voimissaan. Vaikka tämä on saanut ehkä hieman nihkeän vastaanoton jossain medioissa, arvosteluissa, niin mä pidin tästä enemmän kuin edellisestä osasta, ja mä sanoisin, että tämä on ehkä jopa tämän elokuvasarjan paras osa. Tässä on otettu selvästi mallia paljon klassisista murhamysteereistä, murhamysteerileffoista. Rian Johnson on selkeästi kuluttanut paljon Agatha Christien tuotoksia ja varsinkin Poirotteja. Puhutaan myös tarinasta. Eli tässä nähdään tämmöinen entinen nyrkkeilijä, nykyinen pastori Jude Duplessis, joka lähetetään tämmöiseen pieneen Our Lady of Perpetual Fortitude seurakunnan papiksi, jossa hän tutustuu sitten Monsignor Vickiin sekä tämän pienen tiiviiseen laumaan, jos näin voisi sanoa. Ja sitten yllätys, tapahtuu murha, joka on varsinainen mysteeri, eli murhamysteeri. Mitä ihmettä on tapahtunut? Kuka on syyllinen? Onko syyllinen se kaikkein itsestään selvin vai kenties joku muu? Se on todella hyvin tässä tehty. Ja totta kai, koska kyseessä on Knives Out-elokuva, niin yksityisetsivä Benoit Blanc saapuu sitten paikalle tutkimaan tätä murhan mysteeriä. Siinä tarina lyhykäisyydessä. Mä en halua kertoa oikeastaan hirveästi mitään spoilaavaa, koska se on parempi olla tietämättä juuri mitään. Mä tykkäsin siitä, että tässä elokuvassa rakennetaan tätä tapausta melko pitkään. Siis tässä esitellään hahmot ja se asetelma, millainen se seurakunta on, millaisia jäseniä siellä on. Näihin hahmoihin pureudutaan semmoinen ensimmäinen 40 minuuttia ja vasta sitten tapahtuu murha ja Benoit Blanc tulee paikalle tätä tutkimaan. Mä tykkäsin siitä. Mä tykkäsin myös siitä, että ei ollut täysin selvää, että kuka näistä hahmoista on se, joka tulee kuolemaan. Joo, joku voi olla eri mieltä, se on osittain päivän selvää, mutta silti kuka vaan olisi voinut kuolla tässä, ja mä tykkäsin siitä. Samoin ei ole täysin selvää, kuka se murhaaja on. Joo, voi olla, että taas kerran joku sanoo, että se on ihan selkeästi jollekin itsestään selvää, mutta mä pidin niinku tästä mysteeristä ja siitä kunnon murhan mysteerifiiliksestä, että kuka tahansa voi olla se murhaaja. Tämän elokuvan lavastus toimii todella hyvin, kuvaus, puvustus on todella hyvä ja tämä elokuva näyttää ja tuntuu hyvältä. Ja kuten mä sanoin aiemmin, niin musiikit ja äänimaailma on myös todella hyvää. Musiikeista itse asiassa vastaa Rian Johnsonin serkku Nathan Johnson, joka on tehnyt musiikit kaikkiin 3 Knives Out-elokuvaan sekä sitten Rian serkkunsa Looper-elokuvaan. Mun mielestä Rian Johnson onnistuu taas kerran tekemään hyvän elokuvan, jonka parissa viihtyy. Tämä on myös hieman synkempi kuvastoltaan verrattuna edelliseen leffaan, jonka tapahtumat tapahtuu suurimmaksi osaksi auringonvalossa tämmöisessä rantameiningeissä, niin tällä kertaa ollaan jossain päin New Yorkia ja semmoinen hyvin sateisissa maisemissa ja semmoinen vähän syksyinen fiilis ja näin, semmoinen vähän nuor rikos mysteerifiiliksissä, eli tulee semmoinen kunnon murhamysteeri fiilis. Se on niin oikein herättää sussa semmoista fiilistä ja mä tykkäsin siitä. Onko tässä leffassa jotain huonoa? Mun täytyy oikeasti sanoa, että mä en oikeastaan tiedä. Siis jos jotain miinusta pitää antaa, niin osa hahmoista jää ehkä pikkusen
liian etäisiksi. Niihin oltaisiin voitu vähän vielä lisää kehittää, mutta mun mielestä aika hyvin suurimpaan osaan hahmoin saatiin sitä syvyyttä ja semmoinen kiinnostavuus ja että miksi he ehkä olisi syyllisiä tässä murhatapauksessa tai miksi he ei ole ehkä olisi. Toimii tosi hyvin ja sitä mysteerifiilistä oli tosi hyvin. Ja mä en tiedä, oliko tässä oikeastaan mitään muuta hirveästi huonoa. Mä tykkäsin oikeasti tästä tosi paljon. Mä antaisin arvosanaksi täällä 9/10. En nyt ehkä ihan täysiä, olisi saanut vielä ehkä olla jotain niin kuin, enemmän vielä, että se olisi ollut vielä niin kuin parempi. Mutta mä kyllä tykkäsin tosi paljon. Näyttelijät vetää hyvin ja kaikki vaan toimii. Ja tästä mulla jäi heti fiilis, että onko nyt oikeasti vihdoin hyvä hetki katsoa se ensimmäinen leffa kokonaan. Siis mä oon nähnyt puolet siitä ekasta leffasta aikanaan, ja mulla jäi se kesken jostain syystä, ja sitten kun mä olin jatkamassa, niin se olikin poistunut siitä suoratoistopalvelusta, mitä mä käytin. Ja sit mä en ole ikinä sitä katsonut loppuun. Mä en ole ikinä ostanut sitä edes fyysisenä jostain syystä, niin nyt mä rupesin miettimään, että pitääkö mun nyt sitten vihdoin katsoa se, varsinkin kun se eka leffa löytyy myös Netflixistä, niin ehkä se sitten pitää katsella ja varmaan myös arvostella. Pistä kommentteihin. Oletko sä nähnyt tämän uuden Knives Out-elokuvan Wake Up Dead Man? Mitä mieltä sä oot siitä? Miten se sulle toimi? Tykkäsit et? Miksi et? Mikä on sun mielestä paras Knives Out-elokuva? Tai mikä on sun suosikki Rian Johnson-leffa? Tai mitä mieltä sä muuten oot Rian Johnsonista elokuvaohjaajana? Totta kai täytyy myös mainita, että jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen kulttileffoja, ja kun siellä käyttää koodia leffahullu, niin saat 10% alennusta ostoksista. Ja meikäläinen myös arvostelee kulttileffakaupasta saatuja elokuvia kanavalle, joten kannattaa käydä katsomassa, mitä mieltä olen ollut muun muassa elokuvasta Don't Go in the House. Niin näet sitten viitteitä, voit käydä ostamassa itsellesi tämän leffan sieltä kulttileffakaupasta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa, ei muuta ensi kertaa. Se on moro. Ja muista ottaa kaikki somekanavat haltuun.